Veikkausliigaottelu Vaasan Hietalahdessa Elisa-stadionilla päättyi tasalukemiin 1-1. Vesa Vasara, kerropa vähän omia näkemyksiä. Teillä oli aika monen iltapuhde tuossa puolustaa sitä 1-0 johtoa, mutta se jäi vaan riittää. Joo. Ehkä ottelusuunnitelma ei saatu toteutettua siltä vaan kuin haluttiin. Ja oltiin niin kuin Vaasan pitkin syökkäyksissä vähän liikaa aikaa puolella ongelmissa. Vaikkakin meillä oli ne 2-3 erittäin hyvää maalipaikkaa muistaakseni. Ainakin yksi tosi hyvä ja jokunen siinä oli muukin. Mutta se Vaasa pystyi koko ajan kumminkin tuottaa ongelmia meille. Ja joskus vieraspelit on jalkapallossa tämmöisiä, niistä on silti pitää uskoa siihen, että niistä on otettavissa. Joskus jopa 3 pistettä, mutta tänään meillä on tyytyminen yhteen. Silloin korostuu se puolustusvaihe, tärkeät alueet, että sinne ei saisi päästä vastustaa ja yrittää maalintekoa. Ja sitten erikoistilanteet molempiin päihin. Meillä oli, jos me oltaisiin haluttu 3 pistettä, meillä oli se 1-2 hyvää kulmaa, mistä olisi pitänyt tehdä maali. Mutta kaiken, jokainen ymmärtää sen, että ehkä tämä oli nyt se maksimi sitten tänään, mitä meillä oli otettavissa ja tehtiin siihen tosi iso määrä töitä ja pitää olla siinä mielessä ylpeä joukkueesta, vaikkakaan ei pystytty pelaamaan peliä meidän ehdoilla, vaan jouduttiin pelaamaan enemmän Vaasan ehdoilla. Okei, Petri Vuorinen. Tilastojen mukaan 12 laukausta kohti maalia tänään, sanat paljon, mutta yksi piste. Takaa tultiin kuitenkin tänään. Kerropa itse peliä. No, mun mielestä me saatiin homma haltuun aika alusta saakka siinä ottelussa. Ja sitten nämä maalit, mitkä päästetään, jotka sinne tuli siinä ekalla, niin niitä sattuu peleissä ja tuli rankku hongalle. Sitten me kuitenkin jatkettiin siitä niin kuin hyvin koko ajan ja pyrittiin pääsemään lähemmäksi ja lähemmäksi. Ja siinä oli ekalla muutama semmoinen läheltä piti, mutta se ei ole aina niin helppoa murtautua sinne. Mutta katsoo koko ottelukuvaa ja minkä näköinen peli täällä tänään Vaasassa oli, niin erittäin ylpeä joukkueesta, millä tavalla me pelattiin. Honka on hallinnut paljon niiden pelejä tämän kauden aikana, niin tänään me otettiin homma haltuun kotikentällä ja painittiin ne syvälle ja siinä oli kyllä ihan riittävästi paikkoja tehdä maali tänään. Et niin kuin iso kiitos joukkueelle siitä. Tänään se ei riittänyt 3 pisteeseen, mutta tänään oli kyllä yritys kova siihen ja onnittelut niille, jotka tuli katsomaan tänään aurinkoiseen Vaasaan ja näki hyvän jalkapalloottelun Vaasan palloseuralta. Ja iso kiitos niille, jotka taputti ja kannustikin siinä, kun päästiin painamaan. Et näin se pitää olla. Ja nyt se tuntuu siltä, jos yleisö on tällä lailla mukana, niin silloin me saadaan yleisö mukaan. Ja niin se pitää olla, että kun tulee Vaasaan, niin vaasalaiset on vaasalaisten puolella. Ja tänään tuntui siltä, että me painettiin vastustajaa syvemmälle, niin nyt tuli tukea yleisöstäkin pikkuhiljaa. Ja tätä me halutaan, että kannustetaan omia. No niin, mitäs tiedotusvälineet nyt saa esittää kysymyksiä? Tässä Vesa, mitä sä näkisit, mikä oli suuri syy, että te pystyt pelaamaan peliä? No isompi organisointiongelma ja sitten ei päästy ulos siitä ekasta vaiheesta, aina kun voitettiin pallo ekalla puolella liian monta kertaa, jäätiin samalle kaistalle. Siinä varmaan se silloin kun me saatiin, niin sitten me oltiin mun mielestä ihan hyvin se eka vaihe ja saatiin pidempiä hyökkäyksiä. Kyllä me sitten pystytään toimimaan ja siellä olisi tullut Vaasallekin ongelmia, mutta ne oli liian harvoja ja sitten tuli muutamia sitä kautta sitten helpompia virheitä. Mutta otetaan nöyrästi niin kuin sanoin, että Vaasa pelasi tänään hyvin ja teki meille elämän vaikeaksi. Ei oltu parhaimmillamme, mutta vaikea sanoa kummasti isommin on syystä Vaasan hyvyydestä vai siitä, että me ei pystytty toteuttamaan sitä, mitä haluttiin. Varmaan molempia. Mutta tämä on niinku, ehkä sen verran vielä, että tätä jalkapallo niinku parhaimmillaan on. Et nyt meidän pitää oppia tästä ja tehdä. Vaasa pani meidät tosi tiukalle ja meidän pitää oppia tästä ensi kerralla. Meidän pitää pystyä vastaamaan siihen paremmin. Ja et jos Vaasa pelaa tällä tavalla seuraava kerran, niin meidän pitää pystyä sitten voittaa se ja niiden pitää myös parantaa sitten, että tämä on se
mun mielestä se juttu tässä koko hommassa. Kulisee. Petri, miten niin voitto tietysti haette ja mitä olet käyntänä tehdä? Muutako tietysti paikoissa maalit? No tänään mä en oikeastaan tiedä muuta kuin tietysti se tuli, niin kuin Vasara sanoi, että tuli ne pari paikkaa siinä ekalla. Että se rankku, mä en tiedä oikein mitä siinä tapahtui, niin se tuli siinä, että sillä nyt ei paljon voi ja voiko se nyt tehdä eri lailla sitten, niin ehkä. Ja en oikeastaan näe hirveän paljon, mitä me oltaisiin voitu tehdä eri lailla. Että kyllä me päästiin lähelle maaliin tänään useasti ja ihan riittävän useasti, että oli kyllä niin kuin hyvä esitys. Totta kai sitten, kun me panostetaan hyökkäämiseen aika paljon, niin sitten tulee vasta hyökkäyspaikkoja, niin niitä tietysti sitten ehkä vähän, että olisi vielä paremmin ehkä nekin voinut kontrollia, mutta täydellistä jalkapallopeliä ei ole, että jos sitä nyt etsii, niin sitä saa etsiä loppuelämän, mutta pyritään sinne päin. Tänään pitää myös sanoa sekin, että nyt meillä oli viikon tauko, ja sanoisin, että näkyy meidän vauhdissa tänään, kun oli viikon tauko, ja ymmärtää sen, että mitä se tarkoittaa, kun me näillä kelellä pelataan 5 peliä 2 viikkoon, ja nyt me tullaan vähän niin sanotusti freesimpänä ja palautuneempana peliin, niin sitten yleisökin varmasti näkee, että siinä on ero silloin ihan oikeasti, että kun me saadaan tehdä asiat välillä vähän rauhallisemmin viikon aikana. Ja totta kai me ollaan hyvässä kunnossa, mutta kyllä se näkyy sitten, jos pelaa paljon pelejä. Se on tärkeä juttu kanssa ymmärtää, että tässä otteluruuhkassa, vaikka se on sama kaikille. Niin. Onko vielä muita kysymyksiä? No niin, tässä tällä kertaa kaikki ja tästä jatketaan. Kiitos.